ajaa? No siihen vaan aja tulos ja sit tuu takas. Nyt peruutat. Hei, tätä näytä millekään Jaakolle. Nyt. Käännä, juu, nyt veivaat vaan se siihen. Onko peruttaa? Joo, minä taaksepäin pääsee ihan vitusti. Noniin, stoppa vaan. Onko tää hyvä? Onko sä tuolla päällä? Sä oot ihan liikaa täällä päällä. No. Oot, sun pitää ihan... Sun täytyy... Älä nyt enempää mene. Kun nyt haluatko et mä tuon ajamaan?